Olemme täällä Porvoon tunnelmallisessa vanhassa kaupungissa, tässä upeassa huonekaluihin ja sisustukseen erikoistuneessa Sasus Playhousessa. Sasus Playhouse on toiminut jo vuodesta 2000. Kertoisitko hieman tarkemmin yrityksenne tarinasta? Mulla oli onni asua Aasiassa tuossa vähän ennen vuosituhannen vaihdetta ja siellä ollessa sitten rakastuin ja tykästyin puuhun materiaalina ja varsinkin siihen, että miltä niin kuin käsityönä tehty puuhuonekalu näyttää. Siinä vaiheessa, kun meillä lähti muuttokuorma Suomeen, niin lähti ensimmäinen kontti sitten mun itse suunnittelemia huonekaluja myös Suomeen. Millä tavalla ekologisuus ja kestävä kehitys näkyvät yrityksessänne ja tuotteissanne? Se näkyy tosi isosti. Meillä on tuotevalikoimasta noin 90% kestävän kehityksen puusta tehtyä huonekalua. Sen lisäksi pientuotteissa yritetään valita sellaisia, mitkä on luonnonmateriaaleja. Jos on lasimateriaalina, niin se, että se olisi kierrätettyä lasiin, niin on aina plussaa. Sitten erilaisissa pienissä asioissa kierrätysmateriaalia käytetään pakkauksissa. Paperipussit on käytössä muovipussien sijaan. Firman auto ajaa bioetanolilla ja sähköllä. Ja kyllä se yritetään ottaa huomioon niin kuin hyvin monessa asiassa. Teillä on laaja ja monipuolinen tuotevalikoima ja tosiaan tuotte maahan myös kierrätystiikistä valmistettuja huonekaluja. Miten tuotevalikoimanne valikoituu myymälöihin ja verkkokauppaanne? No, meillä on sama toimittaja ollut näille kierrätystiikeille noin 20 vuotta. Ja hänen kanssa yhteistyö sujuu WhatsAppien ja mailien kautta niin, että me suunnitellaan niitä huonekaluja täällä ja heiltä tulee sitten piirustukset ja valmiit kalusteet. Ja sitten kuunnellaan isolla korvalla asiakkaiden mieltymyksiä, että minkä tyyppistä huonekalua kaivataan, mitkä tuotteryhmät esimerkiksi mahdollisesti vaikka puuttuu. Ja sitä myötä sitten kehitetään semmoisia asiakkaiden toiveiden niin kuin mukaisia huonekaluja. Ja sitten meillä on myös vintage-huonekaluja, jotka sitten valikoidaan ihan one by one niin kuin yksitellen mun reissujen kautta siellä, kun mä käyn. Tai sitten, että me saadaan vaan iso läjä valokuvia, että mitkä näistä te haluaisitte. Ja se on sitten hauskaa puuhaa. Teillä on lukuisia toimittajia ja tuotteissa tosiaan löytyy valinnan varaa. Teettekö myös mittatilaustyössä asiakkaalle räätälöityjä tuotteita? Joo, tehdään. Meillä on tosiaan tämä sama valmistaja ollut näille kierrätystiikeille tämän suurin piirtein 20 vuotta ja hän on siitä erikoinen ja meille erittäin niin kuin tehokas valmistaja, että hän suostuu tekemään yksittäisiä kappaleita. Eli hyvinkin paljon teetetään joko mukailtu meidän niin kuin normivalikoimassa olevasta eri mitoille tai sitten ihan alusta asiakas sanoi, että hän hakee tämmöistä vitriinikaappia, jossa pitäisi olla tilaa kengille tai mille ikinä, niin teetetään tosi paljon sitten ihan mittatilauksena. Liikkeenne on täynnä toinen toistaan ihanampia, uniikkeja sisustustuotteita. Voisitko kertoa hieman tarkemmin joistakin niistä? No joo, tämä kierrätystiikki on tietysti mun semmoinen lempilapsi, että tästä saa tehtyä ihan mitä tahansa, koska tämä on niin upea materiaali siinäkin, että tämä käy myös sisään että ulos. Eli ulkohuonekaluja pystytään teettämään samasta materiaalista. Että nämä kierrätystiikkiset pöydät on yksi, mutta sitten nämä vintageit siinä on semmoinen kans ihanuus, kun ne on kaikki uniikkeja. Ja niissä on monta kertaa voi olla niin kuin ihania tarinoita siellä takana. Mulla on tässä kaunis esimerkki semmoisesta tuotteesta, jossa vanha tavara on saanut aivan uuden elämän ja uuden käyttötarkoituksen. Mun viime reissulla mä löysin tämmöisen vanhan paneelin. Tämä on ollut talossa semmoinen ilmastointi, tavallaan venttiili, mistä ilma kulkee läpi. Ja kun mä löysin tämän, niin mä ajattelin, että joo, se on kaunis tämmöisenä sinällään, mutta että voisiko se olla vielä kauniimpi, jos siihen rakennettaisiin sohvapöytä ympärille. Ja tämä on niitä mun herkkuja, mitä mä tykkään tehdä silloin, kun mä käyn siellä itse etsimässä näitä tuotteita. Ja lopputulos on aika hieno ja uniikki. No on todella kyllä kaunis ja hieno tarina. Joo. Kiitos, että tulit kanssamme ekoilemaan. Nähdään taas ensi kerralla.